Näyttää siltä, että kansat ja heimot ovat aina hyökänneet toisten kansojen ja heimojen kimppuun. Yritän tiivistää resurssipohjaisen talouden muutamaan sanaan. Ja jos sinulla on vaikeuksia ymmärtää tätä, että luultavasti pysty kokoamaan sitä. Koska kaikki heimot ovat enemmän tai vähemmän hyökänneet toisten heimojen kimppuun, useimmat niistä ovat olleet, niin näyttää siltä, että sota on prosessi resurssien keräämiseksi. Ja jos menetät jatkuvasti tuhansia ihmisiä sodassa ylläpitääksesi resurssejasi ja sotia näyttää tapahtuvan lähes jatkuvasti, menetät parhaat ihmisesi. Ja minusta näyttäisi siltä, että kansakunnilla ei pitäisi olla vaikeuksia ymmärtää sitä tosiasiaa, että vastaus on maapallon resurssien jakaminen sen sijaan, että ne otetaan jatkuvasti pois toisilta. Ja Venus-projekti ehdottaa vain, että jaamme maapallon resurssit ja luovumme sodan ajatuksesta. Pitkällä tähtäimellä teillä on vielä lapsenne. Rakennuksia ei räjäytetä ja tappiot ovat niin valtavia. Ja tämä on pähkinänkuoressa se, mistä Venus-hankkeessa on kyse. Aion yksinkertaistaa sitä uudelleen. Useimmat kansakunnat veivät maata toisilta kansakunnilta tai niiden lampaita tai rakennuksia tai naisia. Resurssipohjainen talous tuo kaikki asiat kaikkien maailman ihmisten saataville. Minusta näyttää siltä, että jos he eivät tee sitä, he jatkavat samalla linjalla. Jos siis haluatte keskustella resurssipohjaisesta taloudesta vain hetken, voitte tehdä sen tuolla tavalla. Jos he eivät ymmärrä, että kansat ovat ottaneet asioita toisilta kansoilta, he eivät ymmärrä sitä. Jos he eivät ymmärrä sitä, ottakaa historian kirjat esiin ja lukekaa ne. Ja sen te tulette huomaamaan. Jätän pois toukokuun sunnuntaipäivän. Jätän kaiken propagandan pois. Jos teitä kiinnostaa yksityiskohtaisemmat tiedot, näyttää siltä, että isänmaallisuus ja uskollisuus maalle on nopea järjestelmä, jolla ihmiset saadaan riviin. Kaikki mitä tarvitsee sanoa on Jumala, isänmaa ja Amerikka. Nuo muutamat sanat saavat ihmiset riviin. Jos ihmiset saadaan reagoimaan vain muutamaan sanaan, heidät voidaan saada jonoon ja tottelemaan sinua.